Joo, tämä on Husqvarna ja tämä on ihan sopiva saha tällaiseen nuoren mehtään, että 50 kuutioinen. Että tällä pärjää ihan hyvin, että siinä pitää kuitenkin se teho olla tällaisessa sahassa. Ja saha on kestänyt, että voi sanoa, että erinomaisesti. Pienemmän tehosellakin sahalla pärjäisi, mutta minä olen tottunut sahaamaan aina tällaisella, missä on tehoa. Se työn laatu, jälkiä nämä, se on, käy laatuun paljon paremmin, kun se sahassa on tehoa. En vaiha pienempään, että pian tässä 50 kuution sahassa jatkuvasti tulevaisuudessakin. Se on tuo energiapuu sen verran pientä, että harvemmin tulee tuota isoa, että sitä saa tuota latvaa aina vetää sitten, niin että siinä se karsia, kun ei ole niin tarkkaa ihan tuo karsiminen, että siinä saa jonkun verran jäädä tuota risua. Joo, tässä on tällainen vempulapuu, tällainen väärä puu, ja joutuu kaatamaan nyt tuohon kasan päälle, niin pitää ottaa ne turvallisuusasiat kysymykset, että pitää niin kuin mennä taaksepäin sitten, että on tila vapaa sitten. No, tämä metsähakkuuhan on nyt mennyt tänä päivänä niin, että ennen oli niin, että piti 30 metriä olla tieurien väli ja koneet hakkaa nyt, että se on 20 metriä. Että jos tänä päivänä saisi hakata, silloin ennen olisi saanut hakata niin kuin koneet niin hakkaa, niin eläke olisi paljon suurempi. Mutta se oli ennen laki niin kuin semmoinen niin, että piti 30 metriä olla se väli ja metät piti jää suhteessa vähän tiheämmäksi, mitä tänä päivänä konehakkuussa jää. Että siinä valvottiin paljon tarkemmin sitä hakkuun jälkeen silloin miestyönä. Joo, tämä on stiiliä, tämä on tosi varma saha, että tohtii jättää mehtään, vaikka pakkasellekin, niin ei jää vetolaite ja tuo kaasutin. Ja laipan kääntö on tärkeää niin, että se kääntää vähintään 2 viikon. Mieluummin viikonkin sisällä aina kääntää. Niin se voi kestää yhtä kauan kuin saha, kun sen kääntää laipan vähintään 2 viikon välein. Mulla on yksi saha, joka kesti laippa yhtä kauan kuin minä sitä usein käännin. Ja tosiaan varma saha, kestävä saha, että luotettavaa niin, että kun tulee mehtää, niin aina pelaa. No päivässä täällä on nyt ollut 7-8 tuntia näin talvisaikaa. Ja siinä että on pientä kerrymää, kun se on pientä tuo puusto, että siinä on tuota pientä risua paljon. Niin se hiastaa tätä hakkuuta, että siinä ei mottimäärä nouse niin korkealle kuin oikein järeimmissä mehtiä. Puolta pienemmäksi periaatteessa. Että se on vain just, että tuo raivaaminen on siinä just näiden nuorien mehtien takia just, että kun niissä on tätä risua, pientä risua, joka on raivattava. Ja sitä ei tohi kaataa, jos ei raivaa, kun ne on koivut taipuneita. Ne luistaa sitten isompi puu niitä vasta, että se on niinku vaarallista, jos ei niitä raivaa ja sitten pois. Joo, tässä asennossa minä istualtaan viilaan aina, että tuossa kädessä on tuo käsine tuossa sitten niin, että se lipsahtaa viilakin, niin ei ihan mene lihoille. No kyllä sen kerran päivässä pitää niin viilata tuota niin, että kyllä se tylsyy melkein vaikka minkälainen mehtä. Että tuollainen hiekkainen kangasmehtä, jos on kiviä, niin siinä joutuu jopa useammin, mutta kyllä sen kun kerran viilaa, niin kyllä se riittää. Jos ei saa kiviin tai sitten mihinkään, mutta tämä mehtä on semmoinen, että siinä on vaan tuota sammalta, niin tässä ei maahan ja helposti sahaa. Että se justi, että jos maahan sahaa, ja, niin silloin sitä ei tule viilaamaan. Joo, ne tuli nyt siinä ne puhtu.